Tiedättekö pojat, minkä ikäisenä voi alkaa harrastamaan hiihtoa? 29-vuotiaana. No eikö, heti kun oppii kävelemään voi alkaa hiihtämään, mutta sitten sanoit, että 2-3-vuotiaana alkaa pikkuhiljaa hallittamaan niitä suksia. Ja ensimmäisellä kerralla, kun vanhemmat hiihättää lapsia, niin voi pitää tätä hupusta tai niskasta näin kiinni ja pitää tukea, jotta lapsi ei kaatuisi koko aikaa. Se taas pitää sitä mielenkiintoa yllä ja tulee semmoista luottamusta siihen hiihtämiseen.